No, mikäs meininki tänään? Moikka, kiitos kun on niin vanha olo. Kuuletko biisi? Tässä laulaa joku Frederik jostain. Onko synttäripäivä? Mitä sä sait synttärilahjaksi? Arnoldi. Hei, tää on ihan vitun levoton. Tää on ihan naurettava kokoinen laite. Kiitos Puffille taas. Tai itse sä ostit tän. Niin. Mä en saanut mitään. Tänään on, siis 30 on tänään. Ja kello on 12 yöllä. Ja Reetu soi nyt saa soittaa. Niin, sä teet nyt Arnoldia setuppia vai? Joo. No niin. Vittu mikä tapa aloittaa 30. Tehdä Arnoldia setupit on ihan painajainen. Mutta siis käytössä on tää meidän, mikä on nyt 1000 kertaa haukuttu, niin tää mikrokoodityökalu, mikä saa muuten 3 € Suomessa. Aha. Löytyy tuosta. Kiitos Jörä Porvilaiselle, jonka nimeä nyt muista, joka sanoi, että Suomesta löytyy. No me ei maksettu kuin 10 puntaa. Se maksaa 10 puntaa, vähän enemmän. Mä nyt... Tää on niin pitu pelottavan näköinen. Mutta eihän se paina kuin paljon, 180 grammaa. Sen verran, että tän näillä riuuilla ei nouse. Sä katsoit äsken jonkun videon tohon aiheeseen liittyen. Vittu Dampferhimmeli, saatana saksalaiset. Ai san Arnoldi ja sit hymyillään vedetään dry-hittiä ja hymyillään vittu. No vittu hyvä. Tää on niin tuo vittu laite. Hyvinhän se näyttää noilla videoilla toimiva. Vittu mä oon vähän vanha jo. Mä oon vähän liian vanha näihin videoihin. Ai jaa, no mikäs mä oon? No, Tales from the Dark Side. Tosiaan ei tässä siis on tää ihan mielenkiintoisen näköinen laite, en mä sitä kiistä, mutta on tää nyt aika vittu pelottavakin. Katsotaan nyt mitä siitä tulee. Mä teen ton mikron tossa. Joo, punaisia. 042, mä pistän nyt 7 kiekkiä. En mä tiedä paljon siitä tulee. Varmaan joku. Aika alhaista. 07 lähdetään 069. 07 lähdetään keskustelemaan. Kun mekaaniselle tehdään, niin mekaaniselle tehdään ja ohlit on silloin pienet. Toi on ihan ylivertainen toi meidän mikrokoodityökalu mun mielestä. Tää on ihan loistava, vaikka joku sanoo, että tää on ihan perseestä. Nyt tähän oli joku, tuolla Todilla oli video, sillä oli joku mikrokoodin tekolaite. Joo, se on se Q-räppi vai mikä se oli? Mitä tekoo mikrokoodin kanssa? Se on tehty tohon. No ainakin se, Todi sanoi, että mikrokoileja sillä tehdään. Joo, niin tehdään. Siellä on semmoinen, nyt on tullut semmoinen villitys tuonne markkinoille, kun korujen työstö on tehty semmoinen niin kuin räppäyslaite, millä voidaan tehdä esimerkiksi noita. Jos nyt on sama, mistä mä voin olettaa, että Todi puhuu, en ole nähnyt sitä videoa itse, mutta veikkaan, että kyseessä on sellainen laite, millä tehdään noita twistattuja koruja. Ei oo, ei oo. Vai se ei oo se? Ei, nyt sä oot ihan väärin kuurilla. Kaiken painaa. Niin. No, rupeeks Arnoldi ole kohta valmis? Tää! Ei vittu. Mitä narua mä tähän laitoin vittu? Nyt tapahtui jotain. Paljon sinne tuli? No vittu jotain ihan mieltä. Tää on varmaan jotenkin jo vittu.
Mistä tää näitä oomeja vittu keksii? Aha. Hävis kontakti kokonaan. Joo. Mennäänkö tässä vaiheessa vähän paussille? Käydään paussilla. Mä miettiä tätä vittu. Tämä on vähän huono valotus. Ja sitten vähän se, että niinku... No niin. Joo. Eli... Se nyt sit on tehty. 075. Joo. Vähän taistellen. Vittu, tässä on niin paljon osia. No vittu tämmöset rakettiajan laitteet. Perkele. Nyt en anna takuita. Ei muuten. Hattu paikoillaan ja... Tää on ihan vittu hirveä koko. Katon nyt tätä pötköä vittu. No kyllähän sieltä jotain näyttää tulevan. Mites tää nyt toimii? Ei sitä... Se katot sen niinku mihin kohtaan ne ilmareet pitää tulla. Kierrät sitä siihen asti ja sit siinä oli se kiristysmutteri, millä sä kiristät sen hatun niinku oikealle kohdalle. Kannattaa varmaan pitää sormea siinä vikin kohdalla niinku. Ja sit kiristää sillä hatun alla olevalla renkaalla se hattu siihen niinku kiinni. Onks kiva täyttää 30 vittu? Vittu, voi tuoda tämmösiä... Sori nyt vaan. En sano ääneen. Ei se voi olla noin vaikeet. Voi. Tässä ei tää paska kääntyy mukana. Tuonne hyväksytään toi. Sit se siihen. Vitun säätö. No sitten niin tiukka no. Sit sillä kiristetään se. Ja Pelkästään tässä rungossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 osaa. H-akys on 2. No 3. Käppi dekki. Sit se hieno tippi siihen. Tässä on H-akky vieressä. Otas toisia ihan vittu vertailu. Tässä on mikrostick. Tässä on koko laite. Onks tässä feroidilla? Oo. Niin on pienempi kuin Arnoldi ilman riptippiä. Vittu mä sanon. Tää muuten en mä tätä kiinalaista riittää pestä. Otetaan tuosta hoattystä. Sori Hanus, tää on vittu sori. Mä käytän sun tippiä tässä vittu romu. Tee sit inhimillisen näköinen pienellä riittipillä. 30 ekat höyry. Kyllä sieltä ainakin jotain tulee. Faded Vapes. Ja 15K.
Tää ei oo kypsää tää. Kyllä tää niinku... Annas mä kokeilen sitä kanssa. Kyllä tää niinku... Oota mun vaan nyt ilman. Siis... Tämähän on niinku Genesis. Tänään voi tehdä quadcoilina, jos tän haluu. Niinku... Tän voi tehdä, tuo dekki niinku mahdollistaa sen, mutta... Tää on nyt koko matkan pumpuli sisällä, tää ei vittu tässä. Mä haluan kyllä kokeilla tuolla omalla sarvella vittu. Anna se oma sarvi tänne jostain. Eikö, anna mennä nyt sillä samalla sarvella vittu. No vittu. Nytpä tätä pidetään vittu. Laitetaan näin. Toi ihan hirveä kokoinen limppu. Kuka noit ostaa? No sinähän ostit mulle sen. Niin, vittu synttäri lahjaksi. Kyllähän tästä ihan kivasti lähtee pörrö. Lähtee. Tosiaan 042 7 kieppiä mikrokoili. 2,5 milli. Milläs tätä imuut säädettiin? No se on nyt vittu kyllä ihan vittu toivoton. Panit tiukamman nyt sitä. Oho. Joo, nyt on aika tiukka. Mä ainakaan, jos te haluatte nähdä tuosta jonkun kasausvideon ja että kuinka Arnoldi tehdään, niin Vapetailsilta ette tuu sitä näkemään. Mä en rupea tekemään. Se on, ennen kuin mä saan semmoiset suojelusrahat ja joku maksaa siitä hunajaa, että mä teen, mutta mä en suostu tekemään. Tuo on ihan järkyttävän paljon. Tuossa on niin paljon pelkästään sormimuttereita. Tuossa Venäjän äkkiseltä laskettuna tuossa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vähintään 8 sormiruuvia on tuossa laitteessa sisällä. Mutta onhan tää hieno. Sitten ei. Mitä tykkäät 15 koosta? Ihan hyvä. Tai miten tää sitten, onko tää kypsyy vielä tästä enemmän? Niin, mansikkaahan siinä on aika paljon. Nyt maistuu vähän semmonen niinku tunkkana mansikka. Ei oo semmonen... No kun se ei oo kypsää. Se jotenkin se musta tuntuu, että se pitää kypsyttää toinen. Vähän ehkä semmonen kermanen. Pieni. Tossa oli mansikkaa ja jotain... tuo noin niin. En edes tiedä mitä siinä on. Avataan mistä toi tuli muuten? Vaporiumilta. Vaporium.eu e-liquid. Sitten Faded Vapes. Kyllä tää ihan hyvät lämpöiset höyryt antaa. Kyllä tää laite. Ihmeen lämpöiset antaa. 15 K, tuossa 20 G pottu. Tää on 6, onko sitä varastossa? No ei jos se on loppu. Strawberry, apple, mango. Mansikka, omena, mango. No ei mä kyllä tässä nyt sitä hyvin äkkiseltään muuta kuin mansikkaa saa esiin. Täytäpäs meidän jännitpulloa. Mitä pullo? Sitä ei ihan heti kukaan sano. Se on mikä toi on? Number Juicein Slenderman. Käännä vähän pyörät. No. Toi tuli kans samalla. Siinä on ympyrä ja ruksi. Se on siinä. Mut mites Arnoldi? Meneekö jatkoon? Anna mä nyt sit onhan toi semmonen, että kyllä toi voi tappaa ihmisen. Helposti. Varmaan jonkunnäköisen aseenkantoluvan toi vaatii. Kyllä täällä varmaan. Mä voisin kokeilla jotain meidän asiakasta nuijia huomenna.
Mä kurkkaan vähän tonne. Oho, no niin sit se aukesi siitä. Ja siihen loppu laulu. Avasin väärät. Joo. Noin. Avasin sen No miksi sä sen dekin käänsit auki? Niin. Käänsin sen dekin auki. Toi piti kääntää auki. Mistähän se nyt aukeaa? Noin. Ei puhu mitään vittu, siihen se pimeä. Ai meneekö Arnoldi jatkoon? Joo! Juu. Ostakaa aito. Niin siis kyseessähän ei ole aito Sä et Arnold. siis ostanut mulle aitoa Arnoldia. No en. Ostit sitten klooni. Hyväksytäänkö tää kloonaus nyt tähän? Me ollaan luvattu, että ei enää ikinä klooneista mitään, mutta nyt oli synttärit ja tää on tämmönen puoli vittuilu. Niin Kun sä silloin kerran sanoit, että toi olisi ihan vitun makea joskus ottaa testiin, millainen toi on. Niin se on tässä. Niin, nyt mä sit ostin se synttärilahjaksi. Mä hyväksyn. Tää on niin naurettava laite. Tän kloonauksen mä kloonalaitteen mä nyt hyväksyn. Ei puhu mitään. No kovin. Ainakin vähissä määrin. Oikeesti miksi? Kato tuo dekkimäki. Oho. Täällä juodaan olutta. Joo. Noniin. Eli tää lähtee tää. Vittu, nyt on se. Saanko paperi? Ihan. En viitti edes nousta tän kanssa. No, saat paperi. Otetaan täältä jostain Jonin toimistosta paperi. Se on koko kevään. Kato, tommosta mysliä Joni syö aamu. Niin on. Vanha. Näytetään tää nyt ilman. Tää nyt tästä saa vähän suhteellisuuden tajua, eli kun toi on veke nyt toi. Kun tässä on nyt semmonen pieni ongelma, että toi sliivi, mikä tohon tulee tähän tankkiin. Eli tämä. Niin toi sliivi. Niin se on nyt ihan pierunkarvon verran pitkä. Ja kun tää ylempi O-rengas täällä, sen ehkä kuuluisi mennä tänne laitteen tähän tankkiin silleen, että tää tankki menee sen O-renkaan päälle. Ja ei toteudu. Niin, koska se on vähän... Se on liian iso se O-rengas. Ja tässä loppuu kerta kaikkiaan postista pituus. Ja sit toi sliivi on vielä pikkusen pitkä. Sliivi on vielä vähän yli pitkä tähän, niin lopputulos on se, että sen sliivin kanssa tämän saa kiristää kaksin käsin kiinni, jotta tästä saa, että saa niinku, että noi oomit ei oo, että se saa kunnon kontakti. Niin. Ja tää on nyt ilman sitten sliiviä tää laite. Ja silti meillä juoksee vähän oomittaa 07, 072, 07. Tässä on ihan liikaa liikkuvia osia. Siis tää on ihan liian tekninen härveli. Sanokaa mitä tykkäätte. Joku siellä foorumeilla tulee nyt sanomaan, että se on niin vitu helppo kun laitat sen tosta vaan, niin paskaa puhutte. Se on ihan, niin kuin, että jos otetaan tästä, niin kuin sanottu edelleenkin, tässä on nyt rinnakkain. Oho. SD-kortin tila on vähissä. Katkesiko? No ei vielä, mutta varmaan kohta No katkee. niin, no mut tässä on hoolattu. Mut joo, hei, sun loppuu tästä. Joo, tilat loppuu. Meidän höyryttelee Arnoldia. Arnoldi jatkoa. Ostakaa. Mut joo, Se on tämmönen. tää oli tällainen juttu tällä kertaa. Joo. Kato. No niin, Saatana on. kyllähän se pöhisee. Pöhisee. No niin, Joo. Synttärit. Lähettäkää onnitteluita. Tehkää jotain, vittuukaa tai jotain. hyvä. Mä jatkan täällä harrastusta. Hei hei. Takaisin Hei, hei. bisneksessä. Joo, oli pakko tehdä tilaa sinne kameraan. Tässä tää nyt on ilman. Otetaan tänne, että se on ihan täällä valossa. Eli siellä on toi pumpulipötkö. Näkyykö? Näkyy. Ja sitten siellä on höyryy sisällä. Ja
tuo ilmareikä on tossa, sieltä on ihan sika vähän auki. Kun tuo on ihan vitu järjettömän kokoinen tuo ilmareikä. Ja mä puhuin siitä, avataan tarvitaan sen verran nyt tässä teille, että näette, kun mä sanoin, että tää on luvattu maa näille sormiruuveille. Tosiaan tässä on tää ilmasäätörengas, siinä kuin tämmönen yksi reikä. Ja tässä itse käpissä on sitten yksi tommonen ihan vitunmoinen reikä. Ja sitten täällä toisen reunalla on tämmönen joku epämääräinen kasa. Joo. Pieniä reikiä. Sitten avataan tää käppi. Näin. Täällä on tämmönen kartionmallinen kammio. Käännös vähän alaspäin. Noin. Noniin. Hyvä. Se on siinä. Ja sitten täällä on dekki, missä on nyt sitten tää mikrokoili. Katsotaan saako tarkemmin. Noniin. Ja siinä on ympärillä sitten 2 postia. Ja mä pyöritän tätä laitetta. Tonne näkyy varmaan, se on pelkkää sormiruuvia toi koko plussaposti. Joo. Eli tässä on niinku 1, 2, 3, onko tuossa 3 vai 4 sormiruuvia tuossa plussapostissa ja 1, 2 noissa molemmissa miinusposteissa plus 6 ruuvit. Ja sitten tässä keskipostissa on täällä sisällä vielä 2. Plus sit siellä kylissä ne. Ja kylissä on vielä, täällä on vielä ruuvit, niillä voidaan sitten näitä, kun täällä on 4 vikkireikää, niin ne voidaan laittaa kaikki umpeen sitten tämmöisillä lattapääruuveilla. Tässä on ihan vitullinen määrä kamaa. Ja tosiaan nyt se on 0,7 joku, mikä vittu tästä ikinä tulikaan, avataan toi tohon. Tosta otetaan toi vikipaikka, kiristetään tää käppi kiinni nyt suurin piirtein siihen hollille. Pöhinä käy. Pannaan tää rengas tähän, tää ilmasäätörengas tohon. Noin, ja sitten pannaan tää yksi rengas lisää. Niin, se oli se lukitusrengas. Lukitusrengas. Noin. Ja meillä on Arnoldin kasat. Arnoldin kasat, sit otetaan. Mut kyllä tosta ihan hyvät niinku... Ok maku tulee ainakin mun mielestä. Annas mä otan siitä vielä höyryn. Ainakin täällä pumpulilla se toimii. Nyt mä haluan kokeilla sitä original-tippiä tähän. Niin, Missä sulla on se? näytäs vähän vertailla. No ei siitä edes tarvii vertailla yhtään mitään. No tää on tämmönen pienen miehen muna. Yhteensä meidän molempia. Vittu mikä. Nyt on sauvaa. No ne. Sä näytät Gandalfilta. Höyrytuotto on hyvä. On. Ei se mikään kovin lämmin höyry ole, mutta ei se mikään kylmäkään ole. Ihan sanotaan... En mä nyt tätä ihan täysin tiedä, että sä lähdet tuomitsemaan. Ei, ihan toimiva, mutta tossa on vitu. Siis mulla meni niin kuin me lyötiin se eka video heti poikki, kun mä rupesin ihmettelemään, kun se löi 3 ohmia. Niin kontaktipintoja on ihan älyttömästi. Että... Joo, ei tää tippi ei kyllä nyt ole. Vittu toi tippikin painaa enemmän kuin vittu. Hoatty. Niin. Vähän tää on hoattu raiskaus nyt, että me käytetään Hanuksen Paljon tässä tippiä. oli leveyttä? Jos mietitään, että tää on nyt 2 putkessa, niin olisiko tää joku 25 milliä taatu? 26 milliä. No, Kun katsoo paljon. en mä tiedä, toi on ihan naurettava. Onhan tää ihan saatana iso. Joo. Mutta en mä, siis, no. Tää on tämmönen, jos haluu niinku leikkiä. Haluu Niin. tämmösen vitullisen sauvan. Niin koska Nemesis on 18650, niin otapas tuon Diablo One siihen viereen. Siinä on 18650 koossa Arnoldilla Nemesis ja siinä on Diablo One. Jos sit laitetaan One ja Arnold. Niin se on yli puolet Diablo Oneista. No sanotaan näin, että se on... No ei tossa paljon eroa. Niin, ei todellakaan oo.
Ja sitten tosiaan vielä jos tähän vertaa, Niin mikrostikki. niin Se on isompi kuin mikrostikki. onhan tää aika hävyttömän kokoinen, mutta en tiedä. Tää voisi olla aika hyvä siinä, mikä se on se Inokin, se I135. niin, se mikä on semmoinen tämmönen sauva jo itsessään, sit tää siihen päähän, niin voisi olla aikamoinen kombo. Siinä on höyryttelijällä niin iso kikkeli, että se on semmoinen kikkelin kasvatus, tiedätkö? Mutta en mä tiedä, ihan hyvät höyrythän tästä lähtee. Lähtee. Höyryttelyn kannalta hyvä laite. Mutta niin kuin höyryjen laadulla on hyvä laite ja näin, Joo. mutta muuten ihan. Muuten tää on tämmönen niinku aivan järjettömän kokoinen laite, ei tässä ole niinku konsopuolesta mitään järkeä. Ei. Hei, nyt pannaan pakettiin, nyt on Joo. pituutta ja videolla, niin Hyvä, tehdään näin. hyvää yötä. Hyviä yötä.